panimot vaihtaa vähän niin kuin keskenään osaamista ja yhdessä kaikki vie koko ajan niin kuin pidemmälle sitä laatua ja toisaalta myöskin sitä reseptiikan ideointia, niin ihan siinä, missä kaikki muutkin panimot, niin kyllä me on koko ajan viety eteenpäin meidän omaa tekemistä ja meillä on ehkä sitten muihin panimoihin verrattuna vielä sellainen, että me jonkun verran kehitetään tätä laitteistopuoltakin itse. Eli me ollaan sielläkin pystytty tuomaan jotain, mitä ei välttämättä suoraan markkinoilta löydy ja sitä kautta sitten viedä noita oluita laadultaan eteenpäin. Jatkuvaa kehitystä on, mutta kyllä se, niin kuin se perussielu on edelleen siellä, että me halutaan vaan tehdä, tai ainakin suurimmalti osin, niin sen tyyppisiä oluita, mitä alun perinkin haluttiin juoda ja tehdä, niin vielä paremmin kehittää niitä ja hion niitä reunoja sieltä pois. Ja siinä se ajatus piilee, että ei väkisin tarvitse koko ajan keksiä jotain uutta oluttyyliä, uutta reseptiä, vaan voi keskittyä siihen, että viedään ne olemassa olemat timantit vielä niin kirkkaammiksi ja loistavammiksi. No kerro hei vielä sitten vähän, että mitä sä esimerkiksi teet siellä? Mikä sun työkenttä on? Mun työkenttä on alun perin ollut, mä oon se niin sanottu OG-panomies, eli mä oon meillä alun perin tehnyt reseptit ja myöskin käytännössä valmistanut ne oluet hyvin pitkälti. Mutta nykyään sitten, kun tämä on kasvanut pikkusen niin sanotusti lapasesta tämä homma, niin musta on tullut enemmän se juova johtaja, eli toimitusjohtaja, ja mä katson sitä hallinnollista puolta, ja yritän järjestää, että yritys toimii edelleen silleen, kun me pystyttiin sitä nelistään pyörittämään. Eli pyörät on vähän niin kuin isommat, mutta niiden pitäisi pyöriä ihan yhtä lailla kuin silloin 5 vuotta sitten, niin siinä on se mun fokus tällä hetkellä. No, miten sen mun on pakko kysyä vielä, että ennen kuin lähdetään panemokierrokselle, kun tietysti me ollaan tässä korona-ajassa, että miten teille nyt on kuulunut, kun tässä on mennyt kuitenkin tätä yli 2 kuukautta? Se on ihan hyvä kysymys ja todella pelottavaltahan se alkuun näytti se tilanne, että jos ajatellaan sitä, että jokaisella pienpanimolla suht merkittävä osa kaikesta myynnistä on ollut pelkästään ravintoloihin. Ja näin se meilläkin sitten oli ja sehän katosi siinä yhdellä viikolla, kun ravintolat löi ovensa kiinni, niin ravintolat ostaa sisään viikkosyklillä olutta ja näin meilläkin sitten katosi prosentuaalisesti ihan suoraan 1/4 liikevaihdosta pois. Ja ongelma oli erittäin akuutti siinä vaiheessa, mutta onneksi sitten fanit löysi jotain muitakin paikkoja, mistä meidän olutta saa, eli kaupat ja tämän meidän oman panimokaupan. Ja on sitten pystytty onneksi suojella itseämme ja työntekijöitä siltä isoimmalta iskulta, eli meidän ei ole tarvinnut mennä mihinkään lomautuksiin eikä mihinkään muihin ihan siitä ansiosta, että te rakkaat fanit olette juonut kotona sitten meidän oluita. Ja se on kyllä meidät pelastanut ja toivon mukaan aika monen muunkin panimon. Mutta merkittävä muutoshan toi oli, että kyllä se ravisutti No sitten hei, täällä on, että onko pläniä kokeilla kotimaista humalaa? Ja mä itse asiassa tiedän, että tehän olette käyttänyt kotimaista humalaakin. Joo, meillähän syksyttäin nykyään ilmestyy semmoinen Glimms Pale Ale -hörppä, jota Topo heti rupesi pälyilemään tuolta jääkaapista. Kuinka ollakaan se on loppunut syksyllä? Se on loppu, koska se ehdottomasti on meidän semmoinen espoolaisen Glimpsin museotilan pihalta löytyneestä tai pihalla kasvatetusta humalalaikkeesta tehty tuore humaloitu olut, jonka idis on se, että se tehdään kuivaamattomasta humalakävystä ja pitäisi juoda ehdottoman tuoreena, että se aromi säilyy. Mutta valitettavasti suomalainen humalatuotanto on määriltään sillä tasolla, että tämä on niin kuin about se, mihin tällä hetkellä pystytään. Eli humalatuotantohan on vähän muutakin kuin vaan se humalan kasvattaminen.
Eli se, että sitä voitaisiin kaupallisesti käyttää, on se, että et ne pitäisi olla hyvin vakioituja, se, että mikä se makumaailma on per tietty lajike, ja sen jälkeen se pitäisi jatkokäsitellä sen sadonkorjun jälkeen siten, että se olisi käytettävissä pidemmän ajan yli. Ja tällä hetkellä ne paikat, missä Suomessa humalaa viljellään, niin ne on aika pieniä pinta-aloja, ja se saanto sieltä on niin pieni, että ne kannattaa ehdottomasti käyttää välittömästi, kun ei ole mitään tapaa säilöön, että järkevällä tavalla pidemmän ajan yli. Ja sitten vuotuinen vaihtelu on edelleen jonkunlainen myöskin siitä syystä, että niitä ei voida sekoittaa, että usein tietty humalalaike on tai kasvaa monella eri tilalla, ja sitten voidaan niinku tehdä sellaisia komboja niistä, että saadaan sitten niinku vähän vakioitua sitä aromimaailmaa. Niin tämmöisiä ihan viljelyteknisiä syitä ja vähän tähän ilmastoon liittyenkin, niin ei ole laajempaa suunnitelmaa käyttää niitä tuotannossa muuta kuin sitten just näitä spessubisseja, jotka on tosi tärkeitä. Mutta sitten, haluatko Topo kertoa sitten Luonnonvarakeskuksen projektista? Mä voin kertoa, joo. Siis se erikoisuushan Suomessa on, että meillä kasvaa nimenomaan muinaisia lajikkeita, humalaa, sellaisilla leveyspiireillä täällä Suomessa, joissa sitä niin kuin ei kerta kaikkiaan pitäisi kasvaa. Eli kun menet tuonne humalan kasvatusalueelle, eli Keski-Euroopan korkeudelle, oli se sitten kummalla puolen päivän tasa-ajaa tahansa, ja menet niille kertomaan, että meillä on täällä niin kuin 60 alkuisilla leveyspiireillä, niin kasvatetaan humalaa, niin nehän nauraa partoihinsa siellä, että eihän tuo pidä paikkaansa, koska ei se pidäkään missään muualla maailmassa, paitsi Ruotsissa on jotain pientä. Muutama lajike on Ruotsissa selvinnyt näihin päiviin ja kasvaa ja menestyy, mutta sitten tää Suomessa on jostain syystä niinku aika paljon niitä lajikkeita, ja ne kasvaa ja menestyy ja tuottaa satoa. Ja se on siinä mielessä arvokasta hommaa. Ja Luonnonvarakeskus niitä kartoittaa geneettisesti. Eli jos teillä, tai käytännössä kun teillä viimeistään siellä isovanhempien himassa kasvaa humalaa, kun melkein kaikkialla kasvaa, missä on asutusta ollut yhtään pidempään, niin kannattaa syksyllä, kun siihen tulee niitä kukintoja, eli niitä niin sanottuja käpyjä, niin kannattaa ottaa näyte ja lähettää se sinne Luonnonvarakeskukseen, jolloin ne analysoi sen, tsekkaa niiden geenirekisterit, että onko se mahdollisesti, löytyykö se jostain, onko se jo aikaisemmin analysoitu. On muutamia sellaisia lajikkeita, jotka on levinnyt niin kuin ympäri Suomea, mutta sitten on myös todella paljon sellaisia niin kuin yksittäisiä. Siellä on kymmeniä, vai onkohan peräti jo puhutaan jo sadoista lajikkeista. Ja täällä on vaan omia lajikkeita, on maa täynnä, joten kannattaa laittaa se näyte sinne. Ja paremmassa tapauksessa, jos teidän nimi on vaikka Fagerström, niin sitten se humalalajike on ennen luetteloimaton, ja sitten siitä tehdään Fagerström. Ja Glimsin tapauksessa Glims-humala oli niin ikään ainutlaatuinen. Toistaiseksi ei ole löytynyt mistään muualta tätä samaa lajiketta, mutta se nimettiin nyt sen Glimsin tilan mukaan. Eli Glimsissä kasvavan humalan nimi on Glims. Ja lähettäkää teidän humalanäytteet Lukeen. Se on ihan järkevää tutkimusta. Kyllä, sen verran voin sanoa, kun tätä on itsekin vähän tutkinut, että Luke ennusti, että 5 vuoden kuluttua on tavallaan kaupallisia humalalajikkeita mahdollista Suomessa ikään kuin kasvattaa. Kyllä. Se on hienoa kuulla. No, nyt saa hei vielä kysyä, kaikki kuulijat, jotka täällä Zoomissa on, niin saa kysyä sieltä chatin kautta. Mä haluaisin kysyä sellaisen asian, että nyt, mikä teidän tulevaisuus on? Miten te niin kuin näette tulevaisuuden?
mä näen semmoisen tulevaisuuden, että me ollaan tässä Otaniemessä ja tehdään tällaisia bissejä, kun me nytkin tehdään, mutta me tehdään niitä vähän paremmin, vähän haetaan uutta reseptiikkaa, mutta ei meillä, täällä me ollaan, tänne me myydään, ei meillä ole mitään ihmeellisiä suunnitelmia siitä, että me valotettaisiin maailma tai muuta, me palvellaan tällä omalla tavallamme tätä lähiyhteisöä, joka sitten ehkä pikkusen kasvaa, mutta ei me välttämättä kuuhun mennä. Eli tämmöinen on meidän tulevaisuus. Mutta täällä me ollaan. Täältä Espoosta meidät löytää. Tuore kamaa ja paikallista kamaa. Just näin. Pysytään siinä, mitä me ollaan tehtykin. Niin tehän olette kaikki Espoosta kotosin käsittääkseni, jotka tavallaan olette siellä niin kuin tavallaan perustanut tätä Panimoa. Niin se mua vielä kiinnostaa, että miten tärkeä Espoo on niin kuin Panimolle? Se on aika luontainen. En mä tiedä, onko se tärkeä, mutta se on tosi luontainen. Ja jos on jostain kotoisin, niin on hirveän vaikea lähteä esittämään, että olisi jostain muualta kotoisin. Me tehdään olutta siellä, mistä me ollaan kotoisin, ja sen tyyppistä olutta, mikä meidän mielestä kuuluu niille juurille. Ei tarvitse ostaa. Niin, jos ei halua, niin ei tarvitse. Siihen se vähän niin kuin kiteytyy, että emme haluta mitään esittää. No sitten hei, täällä tuli muutama kysymys vielä ensinkin, että onko isolta Panimoilta tullut paljon ostotarjouksia? No ei ole mulle asti tullut, sanotaan näin. Tähän täytyy tietysti lisätä, että Suomessa on ikään kuin, jos iso Panimo ostaa pienemmän Panimon, niin silloin pienemmältä Panimoltaan lähtee niin sanotusti valmisteverotuki pois. Eli joo, se on ihan hyvä selvennys tähän skeneen, että Suomessahan ei kannata perustaa pienpanimoon semmoisen niin sanotun exitin takia, niin kuin ehkä jossain päin maailmaa kannattaisi, eli melkein itse asiassa ihan missä tahansa muualla paitsi Suomessa. Eli niin kuin Aniko sanoi, niin jos joku ostaa meidät, niin se alkoholivero muuttuu ihan täysin niille tuotteille, mitä me täällä rakennetaan. Eli bissen hinta muuttuu, ei kannata ostaa. Sitten täällä kysytään vielä, että tosiaan tätä on kyllä jo vähän käsitelty, että voi olla, että ei ole ollut ihan tietty alusta asti, mutta että jos te nyt ihan lyhyesti kerrotte vielä, että miksi te teette amerikkalaistyylisiä oluita, nimenomaan amerikkalaistyylisiä. Me tehdään niitä sen takia, että me tykätään juoda niitä ja niissä se tuoreus on tosi tärkeä elementti. Eli se, että niitä tekee tuolla rannikon tai siis Atlantin toisella puolella, varsinkin länsirannikolla, Chiliardi Panimoon, niin se ei oikein lämmitä täällä sen takia, että ne on kaikki tosi vanhoja, kun ne tulee tänne. Se pitää olla tuoretta. Ja sen takia me tehdään niitä täällä, missä meidän lisäksi muutkin haluaa juoda sen tyyppisiä oluita, jotta se aromimaailma olisi semmoinen, kun se pitää olla siinä juomassa. Se on se syy. Siinä ei ole mitään taikaa. Että vaikka ne raaka-aineet ei tule täältä kaikki läheltä, humalat esimerkiksi tulee Jenkeistä, mutta se olut, se on se, joka kärsii siitä ajasta ja matkustamisesta. Ja sen takia se olut pitää tuottaa tässä lähellä. Samasta syystä meillä ei ole mitään mieletöntä vientisuunnitelmaa. Juuri koska näin. Me nimenomaan haluttiin tehdä sitä hyvää tuoretta bisseä, niin että sitä voi kaikki juoda, tai ainakin me itse tässä lähellä tuoreena, laadukkaana. Niin siksi me ei esimerkiksi ruveta kuskaan sitä minnekään toiselle puolelle maapalloa, koska ei siinä ole mitään järkeä. Se kannattaa tehdä siellä toisella puolella maapalloa. Sitten on vielä he, että teettekö keiton ja mäskäyksen samassa astiassa? Me käytiin tuolla panimokierroksella, mutta siellä ei välttämättä kaikki ollut mukana. Ei tehdä. Itse asiassa meillä on mäskäys tapahtuu yhdessä astiassa ja sitten se koko mäski siirretään semmoiseen niin sanottuun lauteriin, eli siivilöintiastiaan lautertaniin, ja sieltä sitten erotetaan se vierre vielä kolmanteen astiaan, jossa se keitetään, eli kattilaan. Ja sitten meillä on vielä sitten siihen jatkoksi neljäs astia, johon se siirretään sen keiton jälkeen, jossa se tehdään pyörre sinne, eli niin sanottu whirlpooli, jossa me saadaan se kiintoaine siitä erotettua. Mutta kyllä se varmasti voi tehdä. Se ei ole kiinni siitä se oluen laatu, että
miten just ne astiat on, mutta niitä pitää osata käyttää niitä astioita sitten sillä tavalla, millä sen vierteen haluaa tuottaa. Toivottavasti vastasi kysymykseen. Jotkut nauraskelee esimerkiksi pussimäskäykselle, joka on sellainen kotipanoihmisten pianikuinen ikään kuin helppo ja hyvin ei-pääoma painotteinen menetelmä, eli pääset alkuun niin kuin tennissukalla ja kattilalla. Esimerkiksi, no, mulla ei nyt enää näitä esimerkkejä hirveän paljon, mutta joka tapauksessa Brewery at Lake Tahoe, California. Siellä on kaupallinen panimo, ei mikään iso, mutta kuitenkin. Pussimäskäys, no yhden astian keittämö ja pussimäskäys. Tähän ehkä pääsee nyt lohkaiseen sen vanhan panoläpän, että ei se vehkeiden koko tai se niiden hienous, vaan se, että miten niitä käyttää, niin se on se, joka ratkaisee siinä lopputuloksessa. Tässä tapauksessa siis sillä on aika isot pussit ja sitten se joutuu puristelemaan niitä todella paljon. Sillä lailla. Musta tuntuu, että tähän on ihan hyvä lopettaa, koska tässä saatiin nämä panovitsit tähän loppuun, joka on mun mielestä aina hyvä. Hei, kiitämme Fat Lizardia. Täällä on tullut paljon kehuvia kommentteja, että kiitos panimokierroksesta. Ja panimokierroksia on myös kaivattu ja panimoakin nyt korona-aikaan. Niin toivottavasti tämä on kaikkia vähän lieventänyt tämä kaipuu, että on päässyt virtuaalisesti tutustumaan tähän. Ja siellä meidän kuvaajakin nähtävästi ottaa jo oluen, eli Kai Reinuksen Topi, joka on siis osa tätä panimoa myös. Ja vastaa muun muassa tuosta panimon visuaalisesta ilmeestä. Mutta onko mitään, mitä haluatte sanoa katsojille vielä? Muuta kuin toi. Toivottavasti olette pysyneet turvassa, ettekä katso jostain teho-osastolla tätä. Että nämä ei välttämättä ole maailman hienoimpia aikoja, mutta toivottavasti me voitiin tarjota teidän lockdowniin jotain hauskaa. Ja kyllä tämä niin sanotusti tästä. Kyllä. Cheers. Kiitos.